Olipa siis se. Mm. Joo. Tervetuloa jälleen kerran äärimmäisen koukuttavan ja ylistystä keränneen metallipassopajan pariin. Tällä kerralla jatkamme siitä, mihin viimeksi jäimme. Eli olemme vielä jumissa 90-luvulla. Hei! Siirrytään rässistä vähän groovimpaan. Eli Ysäri Metallia Part 2. Vanhat silmät, näin se vaan menee. Tää laittaa mun stigilasit päähän. No niin! Jaa! Se on sinä siellä! Moi! Kornin Swallow. Fieldin lätkyttelevä slappibasso. Tarviiko muuta sanoa? Se on olennainen osa Korn soundia ja tässäkin kappaleessa se on tukevasti läsnä. Swallow on Kornin tokalta levyltä Life is Peachiltä. Ei ehkä se tunnetuin tai soitetuin kappale. Tämä koko levy äänitettiin vain parissa kuukaudessa ja sen kuulee hyvällä tavalla. Tiettyjä ideoita ei ole jääty vatvomaan tai hermaan ikuisuuksiin, vaan on menty sillä ensimmäisellä ajatuksella, mikä on tullut. Lopputulos on maukas, vaikkakin hieman raaka. Niin kuin piffi, joka on jäänyt vähän alle mediumin. Ainakin nyt on skriptattu. Ansang. Tätä on kiva soittaa. Ei lisättävää. Joo. Vähän kovalla, se mutta... Se on vähän kovalla, mutta mielestä se on. Oh, krapokra! Faith No More! Land of Sunshine! Land of Sunshine on vuonna 1992 julkaistun Angel Dust-albumin avausraita. Meidän nuoruudessa Faith No More oli suorastaan elämän soundtrack. Tässä biisissä yhdistyy moni FNM:n olennainen elementti, kuten esimerkiksi Pattonin sekopäiset välimonologit, opera-tenorimaiset kailutukset,
Roddy Bottomin hiipivät agenttisynat ja rytmiryhmän hillitön yhteispeli. Alkuperäiskitaristi Jim Martinin viimeiseksi jääneen FNM-levyn raidolla voi myös diggailla Martinin tiukkaa heavy-riffittelyä. Ehkä kuitenkin siteeraamme Mike Pattonin kappaleen C-osasta. Yes, mm-hmm. Now for the next question. Does emotional music have quite an effect on you? Do you feel sometimes that age is against you? Sing and rejoice. Yeah, sing and rejoice. Yes, mm-hmm. That's interesting. But tell me, do you often sing or whistle just for fun? Do you feel sometimes that age is against you? I can help. I can help you. I can help you help yourself. Machine. Nyt on väkevää. Suorastaan voimaannuttavaa. Miettikää, mitä maailma olisi ilman Rage Against the Machinea. Tom Morello, Brad Wilk, Timmy Z, Zack de la Rocha. Se on kuin täydellinen sämpylä. Löytyy meetwurstia, juustoa, kananmunaa ja suolakurkkuja. Minä. Infectious Grooves. Cousin Randy. Infectious Grooves, eli tarttuvat uurteet. Bändi syntyi vuonna 89, ja tämä biisi on vuodelta 94. Olin tuohon aikaan vielä nuoria notkea pojankoltiaita. Tälle listalle ei saatu valitettavasti yhtään Metallican biisiä. Mut yksi basisteista kuitenkin piti saada. Eli Trujillon Robert, Metallican nykyinen basisti, soittelee tässä. Ei ehkä se paras Metallican basisti, mutta basisti kuitenkin. Kuka tuon oli tehnyt? Minä. Voi videotykki. Mun valitsema lista. Eli jälleen kerran vähän sellaisia ehkä bändejä, mitä valtaosa ihmisistä ei ole kuullut, mutta mä oon kuullut. Ja esimerkiksi Infectious Groovesin keikka oli tuolla Lepakossa. Mä en muista mikä vuosi, mutta 90-luvun joskus se oli aivan mieletön keikka. Ne veti 1,5 tuntia eka Infectious Groovesia ja
sen jälkeen meni puolen tunnin tauolla ja sitten tuli takaisin ja veti Psycho Maiko keikan. Siis samat jätkät veti punk keikan tunnin verran. Oli siis aivan järjetön hiki. Mut todella mahtava meininki. Se oli vaan siis yksi esimerkki. Rage Against the Machine mä en ikinä ole nähnyt. Se vähän harmittaa kyllä. Ehkä siihen vielä tulee mahdollisuus joskus. Mä katon Jonia niin sillä, että Joni, please, anna mahdollisuus. On se mahdollista. Korniakaan mä en ole nähnyt. Se olisi toteutunut tänä kesänä, mutta ei! Ei toteudu! Ei! Meistä riippumattomista syistä jälleen kerran. Mä harkitsen silti vielä. Tulee ehkä vielä osa 3. Tää oli siis 90-luku osa 2. Voi olla, että tulee vielä 3, koska grungen aikakausi oli myös 90-luku ja mä olin tosi kova grunge-fani. Se ei ole ihan sitä ehkä just sitä the metal, mutta tässä kumminkin me haetaan tällä koko, täällä on se pointti kumminkin, että tässä on niinku niitä mun vaikutteita, mitkä on saanut mut inspiroitumaan soittamaan joskus. Te voitte kans laittaa omaa listaa, että mikä on teidän mielestä ysäri paras biisi tai ysäri top 5 ja laittakaa vaikka sinne show notesihin, sinne kommentteihin laitatte, että ja oliks noista niinku mitään hyötyä, oliks silleen, että vitsi, toi oli ihan sikahyvä biisi toi Cornin Swallow tai Infectious Grooves, mikä se edes on. Niin, no, nyt te tiedät. When you know, you know. Ensi kertaan.